Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. Kukin kertoo evankeliumin näkökulmastaan, kuinka Jeesus on sovittanut ihmisen ja Herran ne saa uuden testamentin aloittaa. Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, apostolit Rooma, Korintia, Galatia, Efeso, Filippi, Kolossa, Tessalonika, Timoteus, Titus, Filemon ja Hebrea, Pietari, Johannes, Jaakob, Juudas, Johannes. Tää vanha fariseus Saulus Tarsolainen on apostoli Paavalina myöskin tunnettu. Paljon kärsimään joutui ja paljon kokemaan, ja hän kirjeissään ohjaa seurakuntiaan. Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, apostolit Rooma, Korintia, Galatia, Efeso, Filippi, Kolossa, Tessalonika, Timoteus, Titus, Filemon ja Hebrea, Pietari, Johannes, Jaakob, Juudas, Johannes. Myös meille säästetty vanha testamentti, luominen, suvut, hallitsijat, runot, profeetat, ihmiset, joiden kanssa ollut sanan Jumala, jotta löytäisin onne hyvä osata. Moosekset, Joosua, tuomarit ja Ruut, Samuelit, kuninkaat, aikakirjat ja Esra, Nehemia, Ester, Job, psalmit, sananlaskuja, saarnaaja, korkea, Veisus, sitten profeetat, Jesaja, Jeremia, valitusvirret, Hesekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadja, Jona, Miika, Nahum, Habakuk ja Sefanja, Hakkaisa, Karja, Malakia ja Uudessa. Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, apostolit Rooma, Korintia, Galatia, Efeso, Filippi, Kolossa, Tessalonika, Timoteus, Titus, Filemon ja Hebrea, Pietari, Johannes, Jaakob, Juudas, Johannes. Uskovan ylpeys, onni, pelitieto, kanan kielessä maistereita monet ovatkin. Ja kun Matteuksen alkuun on päässyt sukuluettelo Jeesukseen asti Abrahamista. Abraham, Iisak, Jaakob, Juuda ja Fares, Esrom, Aram, Aminadab, Nahasson, Salmon, Boas, Obed, Isai, David, kuningas, Salomo, Rehabeam, Abia, Asa, Josafat, Joram, Ussia, Jotam, Ahas, Kiskia, Manasse, Amon, Josia, Jekon ja Sealtiel, Serubabel, Abdiu, Eliakim, Asor, Sadok, Akim, Eliud, Eleasar, Matan, Jaakob, Josef, Jeesus Kristus, ainut poika Jumala.